Onks tää nyt se hotelli, mistä me juteltiin tossa? Itse asiassa mä just tein varauksen matkalla hotellihuoneeseen ja mä ajattelin, että saattaa olla hotellihuoneessa ahdas tänään ja vähän ehkä huonommat makuualustat, mutta en mä tiedä, että mä oon vittu laatikoiden pää nukkumassa tänä yönä. Ei tää huono pakko. Oot itse asiassa takaluukus nukkumasta. Sä ettei tarvitse kärryssä nukkua. Niin, ei sehän mahtuskaan. Mä menen tohon varmasti etupenkiin. Mä otan tän kiinni ja palelle sitten. Joo, se. Sä et pyörry sinne bensaan ajuun. Ei tää se pensaa, se paska tää. Okei. Otan kokonaankin. Aina juu. No varako silleen vähän? Mä otan silleen, tiedätkö, että sä... Oho. Aivan niin. Te sun elämä me. Aita. Tois Henkka aamu. Hei muuta käydään se kevään aamupalan tarvikkeet tossa Sivasta ja lähdetään vähän syömään. Se on vaan neste. Ihan sama. Oh fuck. Tuo on muuten paska nukkuu tossa yösolkien päällä tossa etupenkillä. Tiedätkö, ei sinä pysty nukkuu tästä näitten laatikoidenkaan päällä. Pensakannu siinä. Niin, no mä tiedän muista pensikannut tässä. Mä ihan pommeakin tää kyllä.